Terveiset täältä aikaisesta talvesta Sodankylän Vuotsosta. Olemme saamelaisten totuus- ja sovintokomission kuulemismatkalla täällä Vuotsossa tänään ja huomenna. Ja kuulemiset ovat lähteneet viime kevään jälkeen oikein vauhdilla liikkeelle ja ollaan nyt varauduttu kyllä, kun pääministeri Orpon hallitus antaa meille sen jatkoajankin vuoden 2025 loppuun asti tehdä tätä työtä, niin olemme varautuneet tekemään tämän asian rauhassa ja huolella, joten kuulemisia tämän syksyn aikana on tänään täällä. Sen jälkeen jatkamme Rovaniemelle ensi viikolla, sitten seuraavana on vuorossa Inari. Näitä meidän matkoja voi seurata sieltä meidän nettisivulta ja ottakaa vain yhteyttä. Olemme kyllä milloin tahansa, milloin vaan kun sovitaan, niin käytettävissä ja tulemme mielellään kuuntelemaan, mitä haluatte kertoa. Meidän toimeksiantohan lähtee siitä, että ja meidän tehtävämme on tehdä näkyväksi saamelaisten kokemukset valtio- ja sen viranomaisten toimista, miten ne on vaikuttaneet omaan elämään tai oman yhteisön elämään.